Ei sieltä näy mitään. Kato nyt Terttu, kun ei vaikka kuinka kanavia vaihtelee ja nappuloita painaa. Niin Ei mitään näy. ei mitään. Oletko sinä muistanut TV-luvan maksaa? Kaikki olen maksanut. Kaikki olet Aina maksanut, eikä olen. mitään ei näy kyllä. Maksalaatikkoakin syönyt. Ei mitään näy. Joo. Joo. Mitä ihmettä me kuule Terttu huomenna tehdään, kun ei tästä kuule kauniit ja rohkeat nyt näy. Se on totta, en tiedä. Minä en kestä enää yhtään iltaa sinun Niin. kanssasi kahden kotona. Se on totta, juu. Niin. Minä luin paikallislehdestä, että se on se semmoinen liekeissä tapahtuma tuossa työväentalolla. Muistatko niinku ennen vanhaa tanssiloissa hyvänen aika. Niin nyt siellä oli semmoinen nuoria miehiä. Oi kuulemma kyllä, omassa. minulla on ihan semmoinen tunne, että ollaanko mekin ihan liekeissä Kyllä huomenna. ollaan, juu. 7 mennään sinne. 7, tämä on sovittu. Ja halavalla pääsee 10 lipuun. Ei ole kallista, kyllä sinne Ei menen. siellä näy mitään Ei se vieläkään. on, Proke on lähtenyt nyt Ritken kanssa johonkin, niin ei näy mitään.